Hello, hello! Tällä videolla selviää se, miten Israelissa suhtaudutaan meneillään olevaan sotaan Hamasia vastaan. Sitten me puhutaan Jarkko Tontin kanssa siitä, onko koko Hamasia ylipäänsä mahdollista kukistaa sotilaallisesti. Ja sitten tällä videolla selviää se, miten Veronika Honkasalo kommentoi sitä, että hän oli viikonloppuna puhumassa mielenosoituksessa, jossa laulettiin iskulaulua From the river to the sea, Palestine will be free. Ja niille, jotka eivät tiedä, niin tuo kyseinen slogan from the river to the sea, se kehottaa pyyhkimään Israelin kokonaan pois maailman kartalta. Mulla on yhteys nyt Jarkko Tonttiin, kirjailija, runoilija. Olet Israelissa, hyvää päivää. Päivää, päivää. Ja olet siis Jerusalemissa, eikö niin? Jerusalemissa kyllä, Katamonin kaupungin osa tässä vähän keskustasta etelään. Joo. Mä ajattelin, että soitan sulle sen takia, kun haluaisin saada selvyyttä näihin Israel-kysymyksiin sieltä käsin. Eli mehän täällähän uutisissa Israel ja Palestiina on nyt jatkuvasti. Sitä seurataan, ja täällä se tunnelma on muuttumassa aika selvästi Israelin tuomitsevaan suuntaan. No se ei oikeastaan Suomen historian tietään yllätä kamalasti. Mutta mä en tiedä, onko niin tapahtumassa laajemminkin. Ja mä ajattelin niin kuin ihan ensimmäisenä kysyä sitä, että miten siellä Israelissa israelilaiset suhtautuu tähän Israelin toimintaan tällä hetkellä Gazassa. Että nauttiiko se kansalaisten hyväksyntää siellä? Kyllä se totta kai, kun yhteisö joutuu hyökkäyksen kohteeksi, niin silloin rivit tiivistyvät. Ja täällä on ollut aika riitasta sisäpolitiikkaa viimeisen vuoden aikana. Nyt ne on osittain haudattu ja muodostettu tämmöinen kriisiajan yhteistoimintahallitus, jossa osa oppositiotakin, ei kaikki, tulivat mukaan. Totta kai demokraattisessa maassa on erimielisyyksiä ja oppositio on se, joka jäi oppositioon, niin kritisoineet vaikka pääministeriä, että oliko tapahtumat hänen syytään, eikö oltu tarpeeksi valppaina. Normaalia keskustelua, mutta sitten toisaalta on se yleisilmapiiri on, että nyt vähäksi aikaa haudataan keskinäiset kinaamiset, että nyt voitetaan Hamas ja sen jälkeen sitten debatoidaan, että oliko tiedusteluviranomaisten armeijan syy, että näin pääsi käymään tämä hirvittävä tragedia, vai oliko poliitikkoja, jotka eivät kuunnelleet tiedusteluviranomaisia. Tällaista pientä debattia täällä käydään, ja tietysti ennen kaikkea täällä on näyttävästi esillä näiden kidnappattujen ihmisten perheet, jotka ovat syystäkin niin kuin vaativat niin kuin armeijaa ja hallitusta tekemään jotain, että heidän niin kuin lähiomaisensa saadaan vapautettua. Se on täällä paljon esillä ja paljon kritisoidaan poliitikkoja, mutta sitten on yhtä lailla sellainen niin kuin, vähän sellainen kuin Suomessa on puhuttu joskus talvisodan hengestä, että taas meidän kimppuun me hyökätään ja me emme anna periksi. Me näytämme, kuka voittanut kaikki sodat täällä aikaisemminkin. Mitä tämä tarkoittaa, tämä From the River to the Sea? Täällä nimittäin on laulettu sitä laulua mielenosoituksissa ja nyt mä en tiedä, mikä olisi ikään kuin hyvä rinnastus sille ottaa jostain toisesta ideologiasta, mutta miten se siellä ymmärretään? No sehän ihan yksiselitteisesti tarkoittaa Israelin valtion hävittämistä, tuhoamista, joka käytännössä tietysti tarkoittaisi myös kansanmurhaa näin kansainvälisen oikeuden mukaan. Eli se on palestiinalaisten monien tavoite, että muodostetaan Palestiinan valtioita, siis ei ole koskaan aikaisemmin ollut, ei ole koskaan ollut olemassa. Ja se merenranta on tuo Välimeren ranta. Ja se joki on sitten tuo niin kuin valtakunnan täällä itäosassa oleva joki. Eli jos näin lauletaan, se tarkoittaa Israelin valtion tuhoamista. Se tarkoittaa niin. käytännössä kansanmurhan hyväksymistä. Ja tämä on tietysti Hamasin lähes avoin tavoite, mutta ei vaan Hamasin, on monia muita terroristisia toimijoita. Ja ehkä traagisinta on myös se, mistä ei huomioiden mukaan Suomessa paljon puhuta, että tämä niin kuin tavoite From River to the Sea, eli Israelin lopullinen täydellinen tuhoaminen, nautti aika laajaa kannatusta myös ihan tavallisten palestinalaisten keskuudessa, vaikka me tiedämme, että täällä länsirannalla on vallassa Fatah, joka esiintyy ikään kuin rauhantahtoisena Israelin kanssa,
neuvottelumaan pystyisenä, joka tekee tälläkin hetkellä yhteistyötä Israelin kanssa. Ja se ehkä kertoo jotain, että Fatah ei ole länsirannalla järjestänyt vaaleja vuosikausiin. Ja miksi se ei ole järjestä vaaleja? He tietävät ihan hyvin, että Hamasin ideologialla on suuri kannatus palestinalaisten keskuudessa kaikkialla. Ja pelko on, että Hamas voisi voittaa vaalit, jos ne länsirannalla nyt järjestettäisiin. Ja se muistuttaa ehkä siitä, että tämä ei ole vain valtioiden politiikasta nyt kysymys, mitä Israelin valtio tekee tai ei tee tai mitä sen olisi joskus pitänyt tehdä, vaan ikään kuin syvästä kulttuurisesta antisemitistisestä juutalaisvastaisuudesta, mikä on, voisiko sanoa, osa sitä, miten palestinalaisuus niin kuin identiteettinä muodostettiin. Sehän on hyvin tuore ilmiö. Ei ole koskaan ollut Palestiinan valtiota, se kansana identiteettinä, se syntyi samalla kuin Israelin valtiokin. Sitä ennen oli erilaisten siirtomaavaltojen, turkilaisten ja brittien ja ranskalaisten hallinnassa olevan alueen ihmisiä, eikä mitään eroa niin sanottujen palestiinalaisten ja jordanialaisten nykyisten kanssa vaikka ollut. Täällä on asunut arabeja ja hyvin monenlaisia ihmisiä, vuosikymmenet, vuosisadat, vuosituhannet. Joo, eli miksi mä oikeastaan kysyn tätä on se, että täällä Suomessa, niin kuin mä sanoin, täällä on ollut kaksi mielenosoitusta, 21.10. ja sitten 28.10. eli tänä viikonloppuna toinen. Näissä molemmissa laulettiin tätä From the River to the Sea-laulua, ja sitten lisäksi oli Banderolleja, missä mainittiin tämä sama iskulause. Ja sitten kun mä katson, täällä on ensimmäisessä puhui Anna Kontula näistä mielenosoituksista, jälkimmäisessä puhui Veronika Honkasalo, eli kumpikin on Vasemmistoliiton kansanedustajia, ja kummassakin näistä puhui Amnestin Syksy Räsänen. Ja nyt mä vaan yritän ikään kuin asettaa tätä sellaiseen johonkin järkevään kontekstiin, että onko tämä sama kuin, että jossakin tiedät, että se olisi Sieg Heil huutoja, tai Arbeit macht frei, tai jotain tällaista. Ja sitten siellä puhuttaisiin näitä, siellä olisi kansanedustajia puhumassa samanlaisissa mielenosoituksissa. On ihan selvästi, että jos lauletaan River the Sea, niin vaaditaan Israelin valtion hävittämistä. Vaaditaan käytännössä kansanmurhaa, joka kohdistuu juutalaisiin. Ei pelkästään puhuta enää Israelin valtion tekemisistä tosiaan tai politiikasta, vaan tämän niin kuin ihmisyhteisön hävittämisestä, jotka Israelissa asuvat. Ja pidän kyllä aika erikoisena, että varsinkin kun Suomessa on viimeiset kuukaudet ja pitempäänkin paljon keskusteltu rasismista, että meillä on kansanedustajia, puhumattakaan Amnestin, ihmisoikeusjärjestön, ilmeisesti jossain luottamustoimessa oleva ihminen, joka osallistuu tällaista jokseenkin täysin avointa antisemitististä rasismia kannattavaan mielenosoitukseen. Se on hätkähdyttävää ja oudoksun, että ei Suomessa tällaisten niin kuin poliitikkoilta vaadita selvennystä, että kannattavatko he Israelin valtion tuhoamista. No mä voisin tähän väliin nyt sitten, kun tämä tuli puheeksi, niin mä lähetin Veronika Honkasalolle kysymyksen tästä. Kysyin siis sitä, että mitä hän ajattelee tästä tavoitteesta From the River to the Sea. Hän vastasi, että hän on huonosti puhelimitse tavoitettavissa, mutta vastasi mulle tekstiviestillä. Ja mä voisin lukea tämän tässä näin, niin tulee nyt sitten selväksi. Eli pidin puheen mielenosoituksessa, tämä on melko pitkä, mutta katsotaan. Pidin puheen mielenosoituksessa, koska minulle on tärkeää osoittaa solidaarisuutta tavallisille palestiinalaisille ja Gaasan asukkaille valtavan humanitaarisen kriisin ja inhimillisen kärsimyksen keskellä sekä toimia omalta osaltani tulitauon ja humanitaarisen avun paikalle saamisen puolesta. Olen puolueeni tavoin puhunut pitkään palestiinalaisten oikeuksien ja kansainvälisen oikeuden puolesta. Menin paikalle kello 16.15 omaa puhettani varten. Puheessani puolustin kansainvälistä humanitaarista oikeutta ja ihmisoikeuksia. Totesin, että sen lisäksi, että olemme kaikki tuominneet selkeästi Hamasin järkyttävät iskut, lännen tulisi reagoida, kun iskuja kostetaan kollektiivisesti palestiinalaisille siviileille. Viittasin puheessani muun muassa YK:n pääsihteerin, joka on viime päivinä ottanut harvinaisen selväsanaisesti kantaa tulitauon puolesta. Kritisoin Suomen päätöstä äänestää tyhjää humanitaarista tulitaukoa vaativan YK:n päätöslauselman kohdalla. Äänestä siis tyhjää. Vasemmistoliitto tukee YK:n päätöslauselman mukaista kahden valtion ratkaisua.
kahden valtion ratkaisu. Okei, no tässähän se nyt sitten tulee. Eli hän tukee kahden valtion ratkaisua, mikä tarkoittaa, että hän ei ilmeisesti sitten allekirjoita tätä From the River to the Sea, koska sehän ei tarkoita kahta valtiota, se tarkoittaa yhtä palestiinalaisvaltiota, eikö niin? Ja itse asiassa käytännössä, jos tiedämme näiden palestinaisten terroristien ideologista taustaa, niin se voi hyvinkin tarkoittaa pikemminkin ISIS-mallisen kalifaatin synnyttämistä Lähi-Itään. Et Hamashan on siis islamistinen järjestö, se ei ole niin selvää mikään poliittinen puolue pelkästään, vaan uskonnosta, islamin ääritulkinnoista kumpuava järjestö. Kyllä. Vertaus ISISiin on mun mielestä se, mitä nyt pitäisi ehkä selkeämmin muistuttaa. Ja noutua, että silloin oli hyvin laaja yhteisymmärrys, että ISIS on kukistettava. Ja nyt sitten jostain syystä sitä ei ole Hamasin suhteen olemassa, vaan just tämmöistä monenmoista kiemurtelua, josta Honkasalon vastaus äsken kyllä kertoo. Ja oudoksun todella, että hän ei ole selvittänyt, minkälaista ideologiaa tässä mielenosoituksessa selvästikin jotkut kannattavat. Että jos puhutaan ihmisoikeuksista ja sitten samaan aikaan ollaan mielenosoituksessa, jossa vaaditaan käytännössä kansanmurhaa ja lietsotaan rasismia, antisemitismia, niin oudoksun kyllä tällaista. Ja ihmettelen, ettei Suomessa enemmän keskustella tästä ikään kuin syvistä ideologista juurista, mikä on tässä koko konfliktin taustalla. Et hyvin monelle Lähi-idän palestiinalaisille ja muille arabeille ei kyse ole pelkästään Israelin valtion tekemisistä tai tekemättä jättämisistä, vaan ihan vaan juutalaisten vihaamisena ja vastustamisena kaikkialla maailmassa, ei vain Israelin saasuvien juutalaisten. Ja kannattaa muistaa, kun kahden valtion mallin mainitsit, että yksi pääsyy, miksi se ei ole toteutunut, on se, että palestiinalaiset ovat sen torjuneet. Israel on tarjonnut sitä 40-luvulta alkaen. Ja 2000-luvulla tarjosi esimerkiksi mallia, jossa olisi syntynyt Palestiinan valtio, jota ei ole koskaan ollut länsirannalle. Ja oliko reilusti yli 90% nykyisestä länsirannasta olisi ollut Palestiinan valtio. Siirtokunnat olisi purettu ja palestiinalaiset torjuivat tämän, koska huomattavan suuri osa niistä kannattaa From River to the Sea, että on olemassa vain Palestiinan valtio tai kalifaati. Ja oudoksen kyllä, kuinka vähän ikään kuin Lähi-idässä tämä tiedetään, kaikki tietää sen, että ei ole vain äärijärjestöjä, vaan on sellaista niin kuin syvää kulttuurista juopaa, josta minä, tai en tiedä kukaan, pystyykö sanomaan, mikä on ratkaisu. Et me muistetaan historiasta vaikka minkälaisen täydellisen kulttuurisen muutoksen tekivät Saksa ja Japani toisen maailmansodan jälkeen. He myöntivät, että ei ollut vain poliitikot väärässä, vaan me oltiin niin kuin vakavasti väärillä raiteilla yhteiskuntina. Avoimen rasistisia Japani korealaisia kohtaan ja Saksa juutalaisia kohtaan. Ja silloin syntyi rauha, silloin syntyi ihan uusi suunta niin kuin yhteiskunnalle. Ja jotain sellaista, mitä Saksassa ja Japanissa kävi toisen maailmansodan jälkeen, pitää käydä palestiinalaisten keskuudessa, että minkälainen rauha on koskaan mahdollinen. Niin. Ja niin kuin sanoin, palestiinalaiset ovat ne, jotka ovat torjuneet kahden valtion tarjouksen vielä 2000-luvullakin. Se ei kelvannut. Niin. Joo, mä otan tästä luen vielä loppuun tämän Honkasalon, että ei tule mitään väärinymmärryksiä, niin hän siis kertoo näin. Vasemmistoliitto tukee YK:n päätöslauselman mukaista kahden valtion ratkaisua. Olemme myös ilmaisseet syvän huolen antisemitismin ja islamofobian kasvusta ja toimimme systemaattisesti kaikkea vihapuhetta ja sen pohjalta kumpuamaa väkivaltaa vastaan. No sit mä oon kyllä ihmetetty, että eikö sitten pitäisi kiinnittää siihen mielenosoitukseen huomiota. Mut joo, olemme niin ikään tuominneet yksiselitteisesti terroristijärjestö Hamasin toiminnan. Eli kyllähän hän tässä sen tuomitsee, mä siis ainakin nyt tossa... Hyvä, niin. Niin, kyllä. Joo, no mut sitten... Mä kuuntelin tänään, Ylen aamussa oli haastateltavana Antti Kuronen, joka on toimittaja siis siellä Gaasassa paikalla ollut. Hän oli tänään täällä Suomessa. Hän sanoi näin, että siellä länsirannalla siirtokunnat, israelilaisten siirtokunnat pyrkivät laajentamaan, tai suorastaan, että pyrkivät laajentamaan ja pienentämään palestinalaisten elintilaa. Pitääkö se paikkansa, että ne koko ajan yrittää laajentua siellä länsirannalla? No siellähän on tällaista siis ikään kuin Israelin valtiosta irrallisia ihmisten niin kuin omien niin kuin kansalaisten toimintaa, jotka haluavat sinne niin kuin uudisasukkaina muuttaa. Mutta kannattaa niin kuin muistaa, että
Jos ajatellaan tämän alueen historiaa, siis niin kuin sen nykyään länsirannaksi kutsutun, ei ole koskaan ollut mikään yhden kansan alue. Siellä on aina asunut lähivuosikymmenet, lähivuosisadat, lähivuosituhannet hyvin monenlaista väkeä. On arabeja, on ollut juutalaisia aina, on ollut mitä erilaisempia niin kuin ihmisyhteisöjä. Se on niin kuin monikulttuurinen alue. Ja se niin kuin nykyinen konflikti on sitten kärjistynyt siihen, että on syntynyt palestinalainen identiteetti ja ikään kuin tietyllä lailla kansa ja jotain aikaisemmin ollut. Ja se on asettunut nyt tässä muutamissa vuosikymmenissä niin kuin vastakkainasettelu tiukka, että he eivät hyväksy juutalaisia. Ja varmasti on myös ääriryhmiä Israelissa, jotka suhtautuvat rasistisesti palestiinalaisiin. Se on tällaisissa konflikteissa ihan selvää, että ääripäät vahvistavat toisiaan. Mutta mikä sitten on sen rauhan esteenä on se, että niin kuin sanoin, 2000-luvullakin tarjottiin palestinalaisille rauhaa, jossa olisi syntynyt se valtio ja ilmeisesti pääosa näistä silloin rakennetuista siirtokunnista oli hävitetty, mutta se ei kelvannut. Niin mitä sitten enää niin kuin voi tehdä? Niin. Minä en tiedä ratkaisuja näihin kiistoihin. Niin kuin sanoin, ollaan niin syvissä kulttuurisissa jakolinjoissa, että itse olen niin kuin aika toivoton suoraan sanottuna, mutta tosiaan niin kuin israelilainen historioitsija Harari on tainnut äsken puheenvuorossa jos muistuttaa, että hyvänen aika Saksa ja Israel ovat nykyään ystäviä. Että niinkin pahoista niin kuin historian vastakkainasetteluista on päästy yli, mutta se edellyttää sellaista niin kuin syvää itsetutkiskelua ja omien niin kuin päähän pinttymien ja kulttuuristen ennakkoluulojen niin kuin luopumista niistä. Ja siltä se ei tosiaankaan näytä, kun tiedämme kuinka laajaa kannatusta esimerkiksi Hamas niin kuin nauttii myös siellä länsirannalla. Ai jaa, onko siitä mitkä ne viimeisimmät tiedot on siitä kannatuksesta? No me tiedetään, tai se on niin kuin julkilausumaton tosiseikka, kuten sanoin, että siellä Fatah ei uskalla järjestää vaaleja, koska he pelkäävät, että Hamas voittaisi. Ja silloin meillä olisi ikään kuin Gazan kaltainen tilanne käsissä myös länsirannalla. Ja mielipidemittauksissa yhä pienempi osa käsittääkseni palestinalaista myöskään itse enää kannattaa sitä kahden valtion ratkaisua. Voimme ymmärtää, että tämä on niin syvä konflikti ja vihanpitoa, että he ovat myös ikään kuin luopuneet tietyllä lailla nekin, jotka ehkä joskus kannattivat siitä niin toivosta. Mutta Israel oli pitkään sillä linjalla, että se tarjotaan, mutta se ei kelvannut ja nyt yhä pienempi osa myös israelilaisista enää kannattaa sitä. Että niin kuin sanoin, mä olen aika pessimistinen tämän tilanteen niin kuin lähivuosikymmeninä korjaantumiseen. Että on kysymys vähän niin kuin isommista asioista vaan kuin, niin kuin tällaisista niin kuin poliittisista konflikteista tai niin kuin yksittäisistä jostain niin kuin siirtokunnista, mikä näissä usein noudatetaan. Että on sellaista niin kuin vuosisataista vihanpitoa, niin kuin vaikka Ranska ja Saksa vuosisadat tappelivat Euroopassa, ja siinäkin oli vaan kyse vähän isommista asioista kuin vaan kuka omistaa jonkun maapläntin. Niin. Tässä on siis, tämä näyttäytyy mulle sellaisena, mä muistan toi Sami Miettinen, joka on mun studiokumppani Neuvottelijakanavalta ja neuvottelun asiantuntija, niin hän sanoi, että neuvottelulle on todella huono lähtökohta sellainen, jossa toisella on vain ehtoja eikä lainkaan vaihtoehtoja. Ja nythän tässä, niin kuin, jos se on näin, että palestiinalaisille käytännössä kelpaa vain from the river to the sea, niin heillä ei ole... Isolle osalle heistä. Eli silloin on ainoastaan ehtoja, ei vaihtoehtoja. Niin, että se on tietyllä lailla, näyttää aika toivottomalta, ja israelilaiset on ehkä sitten päätynyt osa täällä siihen ihmisiin, että lähdetään ihan perusasioista. Valtion tehtävä on turvata kansalaistensa niin kuin koskemattomuus, rauha valtion alueella. Ja siihen täällä ehkä moni ihminen tyytyy. Se on tietysti pessimististä ja vähän niin kuin surullistakin, mutta joskus on maailmassa tilanne, että ei ole hyviä vaihtoehtoja, on vaan niin kuin huonoja ja vähemmän huonoja. Miten siellä suhtaudutaan näihin, täältähän länsimaista tulee läksytystä ikään kuin näiden kansainvälisten sopimusten noudattamatta jättämisestä, eli Israelia syytetään tällä hetkellä sotarikosten tekemisestä koko ajan siellä Gazassa. Miten siellä yleisö, siis kansalaiset, siihen suhtautuu? Kyllä armeija ei ole kritisoitu niin kuin mitä nyt tapahtuu. Sitä on kritisoitu siitä, mistä tämä kaikki alkoi, että sen sallittiin
tapahtua. Mutta sekin on sysätty, että siitä keskustellaan sitten myöhemmin. Mutta kyllä mä vähän niin kuin oudoksun näitä, että kun Israel on demokraattinen valtio, joka on sitoutunut kansainvälisiin ihmisoikeussopimuksiin myös sodan sääntöihin. Ja se toimii niiden mukaisesti, eli pyrkii välttämään niin paljon kuin on mahdollista se, että siviiliuhreja tulee sotatoimissa. No sitten on niin kuin vastapuoli, joka ei ole sitoutunut mihinkään sopimuksiin, vaan päinvastoin tietoisesti haluaa nimenomaan hyökätä siviilien kimppuun. Ja sota, kun on valitettavasti sotaa, niin Lähi-idässä kuin muuallakin ne demokraattistenkin maiden armeijat käyvät sotaa, niin silloin on tullut lähes aina enemmän tai vähemmän siviiliuhreja. Eikä mun käsittääkseni Israelissa kukaan sellaista halua. Eivät he toivo näitä niin kuin siviiliuhreja Gazasta, mutta he tietävät myös sen tilanteen niin kuin hirvittävyyden, että siellä on panttivankeja, ja heitä käytetään ihmiskilpinä. Hamas käyttää täysin armotta ja tietoisesti gazalaisia ihmisiä suojakilpinä, että heitä voida pommittaa. Mm. Että on taaskin ikään kuin, ei ole hyviä ratkaisuja, ei ole sellaista sodankäynnin tapaa, jolla voisi täydellisesti välttää siviiliuhreja. Me tiedämme, kaikissa sodissa on kuollut siviilejä ja hyvin harva taho sellaista oikeasti haluaa. Me tiedämme, että Venäjä pommittaa Ukrainan kaupunkeja tietoisesti. Me tiedämme, että Hamas ja monet muut terroristijärjestöt murhaavat siviilejä tietoisesti. Mutta suuri osa maailman maista ja armeijoista ei pyri siihen. Mutta eivät he sitä parhaasta yrittämistäkään huolimatta pysty aina estämään. Mä oon katsellut näitä lukuja, joita sieltä annetaan. Suomessahan uutisoidaan Gazan terveysministeriöstä. Eli Gazan terveysministeriö antaa jotakin lukuja. Toisinaan siinä ilmoitetaan, että tämä on Hamasin kontrolloima Gazan terveysministeriö. Joskus se on ihan vaan sellaisenaan. Ja ne luvut, joita tulee nyt, viimeisin luku taitaa olla 8000 uhria Gazasta, siis tämän sen 70. jälkeen. Ja mä laskin, että se tarkoittaa, että vastaava luku, 6500 siviiliuhria oli Ukrainassa 9 kuukauden sotimisen jälkeen, YK vahvistama 6500. Eli tämä sama luku on saavutettu kolmessa, tai vähän ylikin on saavutettu kolmessa viikossa. Mä laskin, että se on noin 20-kertainen, 15-20-kertainen siis kuolinnopeus verrattuna Venäjän hyökkäykseen Ukrainassa. Okei, se on tiheämmin asutettu alue tietenkin, Gaza, mutta nämä luvut kuulostaa aivan käsittämättömän suurilta. Että siis, onko siitä tietoa, miten luotettavia nämä se Gazan terveysministeriön, eli Hamasin antamat tiedot on? Niin, eli Hamasin antamia tietoja, jos olisin toimittaja, en julkaisisi näitä lukuja ollenkaan, koska meillä on jo nyt paljon näyttöä, että ne ovat silkaa valhetta. Ja puhuttaisiin ehkä yleensä vain kuolonuhreista, jotta varmasti on tullut. Et täällähän kesti israelilaisilta niin kuin viikko kaupalla aikaa, että saatiin eksakti tai suurin piirtein eksakti määrä näistä kuolonuhreista, jotka Hamasin hyökkäyksessä täällä tuli. Se on nyt niin kuin täsmentymässä. Se, että voidaan antaa lukuja kuolonuhreista konfliktialueella, ei ole mitenkään helppoa. Se vaatii oikeasti niin kuin huolellista niin kuin tutkimustyötä. Ja se, että tuolta heitellään jotain numeroita, terroristijärjestö käytännössä heittelee propagandistisia numeroita, ja että ne yleensä julkaistaan, niin mä sanoisin, että siinä olisi journalistisen itsekritiikin paikka. Kyllä. Tämä tuntuu menevän vähän sillä tavalla, että aina puhutaan Gazan terveysministeriöstä, eli nyt valtioillahan on ministeriöitä, eli nyt yhtäkkiä se onkin ikään kuin valtiollinen toimija, ja sitten toisessa hetkessä se ei ole valtiollinen toimija, se on ainoastaan terroristijärjestö, jonka ei tarvitse noudattaa mitään oikeussääntöjä missään niin poispäin, että se tuntuu aina menevän se valikointi sen suhteen, mikä on oma intressi. Mitä sä uskot siihen, että minkälaisia mahdollisuuksia se Hamas todella sieltä on kukistaa? Eikö tämähän ole Israelin tavoite, että tuhotaan Hamas? No täällä niin kuin Israelissa se on usean kertaan viranomaiset ja sitten kansalaiskommenteissakin on myönnetty ja lähdetty siitä, että tämä on kauan. Mutta me vähän aika sitten oli hyvin ikään kuin samanlainen tilanne kuin ISIS. ISISistä vastaan tuli kansainvälinen liittouma ja sehän kesti todella kauan, kun fanaattiset taistelijat linnoittautuvat raunioihin ja tunneleihin ja ovat valmiita kuolemaan paikoilleen. Ja sellaista vastustajaa vastaan, joka sitten vielä lisäksi käyttää siviilejä niin suojakilpinä,
niin se, että heidät sieltä saadaan nujerrettua, niin se voi tosiaan kestää sitten kyllä tosi pitkän ajan. En tiedä, puhutaanko sitten, ei varmasti viikoista, varmasti kuukausista, ehkä vuosista. Mutta Israelissa on semmoinen, usein käytetään sanoa tahtotila, että se tullaan tekemään. Mm. Ja se on jotakin, se on tietysti hirvittävää niin kuin sota aina. Mutta sitten niin kuin sanoin, on maailmantilanteita, joka vaikka maailmassa oli 30- ja 40-luvulla ja Lähi-idässä vähän väliä. Että ei ole hyviä ratkaisuja, on vaan huonoja, tosi huonoja ja vielä huonompia. Joo, mä huomasin tänään oli Maikkarilla haastateltavana Lähi-idän tutkija, oliko hän nyt Joonas Maristo muistaakseni nimeltään. Hän sanoi, että tässä Hamasin tuhoamistavoitteessa ei ole mitään järkeä, koska taustalla on ideologia. Ja että vaikka sä tuhoat siis tämän Hamasin kaikki sotilaskohdat ja kaikki ne johtajat ja muuta, niin ideologia ei kuitenkaan katoa minnekään. Mutta ajatteliko ne samalla tavalla ISISin tai Al-Qaidan kanssa aikoinaan? Että ei kannata tuhota niin. ISIS tuhottiin, Japanin imperiaalinen keisarillinen ideologia 45 tuhoutui lopullisesti. Natsismi ja fasismi ovat tuhotuja Euroopassa sotilaallisin keinoin. Kyllä sotilaalliset ratkaisut myös konflikteihin ovat mahdollisia. Ne eivät ole toivottavia, mutta pitää ikään kuin sanoa ääneen, että on olemassa konflikteja, joihin on vain sotilaallisia ratkaisuja. Niin. Ja jotenkin toivoisin, että Suomessakin ikään kuin äänetin sanottaisi se, että kun on tarpeeksi jyrkkä ja äärimmäinen ideologia, niin kuin, jota maailmassa on monenlaisia ollut kautta historian, niin ei silloin ole hyvää ratkaisua sellaisten kanssa. On ihan turha, nyt taas osoitettiin, turha neuvotella Hamasin kanssa, koska se pettää kaikki lupauksensa. On ollut ihan turha neuvotella ISISin kanssa ja näitä on sitten maailman historia läpeensä. Tämä on kamalaa. Jos olisi jotain, olisi hienoa, jos maailma olisi parempi ja ihminen olisi luonnoltaan parempi, mutta näin ei ole. Joo, kyllä. Mä luin Hannu Juusolan sellaisen tekstin, se oli kritiikki Ylen julkaisemaan taustatukseen siitä, mitä Hamas on, niin tässä siis Hannu Juusola sanoo, kirjoittaa, mutta ulkomuistista vedän se jotakuinkin näin, että palestiinalaiset haluavat vain poliittiset oikeudet ja itsemääräämisen itselleen, eivätkä mitään muuta. Ja sitten hänen mukaansa Hamas on ihan jotain muuta kuin palestiinalaiset. No on, palestiinalaisetkaan ei ole yksi porukka, siellä on monenlaista mielipidettä, mutta Hamasin ideologia tai sen variaatiot, joihin kuuluu Israelin hävittäminen, niin se on laajalle levinnyt, ei vain palestiinalaista, vaan Lähi-idän niin kuin arabien ja niin kuin hyvin laajalle levinnyt ideologinen lähtökohta. Ja en tiedä sitten, että välillä tuntuu, että kun tutkijat puhuu aina vain jotenkin niin kuin poliittinen ja poliittisten ratkaisujen ja tällaisten niin kuin isojen juttujen kautta, niin kulttuuriset syvävirtaukset on paljon niin kuin mahtavampia. Ja se juutalaisiin ja Israelin valtio, joka näille ihmisille on usein ihan sama, niin kohdistuva viha ja vastustaminen on niin syvää, että toi on vain virheellinen näkemys suuren ihmisjoukon maailmankuvasta, niin valitettavaa kuin se onkin. He haluavat Israelin tuhoamista. Niin. Ja varmasti on iso joukko palestinalaisia, jotka eivät ole samaa mieltä, jotka olisivat ihan oikeasti kannattaisivat rauhaa. Mutta jos he olisivat enemmistössä, niin rauhaa olisi jo tehty. Israel on sitä tarjonnut monta kertaa. Kyllä, kyllä. Ja siis mä oon miettinyt sitä, että onko sillä kamalasti lopulta merkitystä, että sitä, miksi sitä nyt kutsutaan valtiota, ehkä se ei ole valtio, Gaasaa johtaa Hamas. Niin se on. Ja niin, myös äänestettiin sinne valtaan. Niin, että jos Suomen hallitus tekee jotakin päätöksiä, ei jokainen suomalainen allekirjoita niitä päätöksiä. Mutta se on Suomen päätös siitä huolimatta. Niinpä, niin. Joo, näin se menee. No, mutta tiedän, että tämä ei tule loppumaan tähän. Että eikö tämä konflikti ole kestänyt jotain kokea 3000 vuotta? Että se ei todennäköisesti ole loppumassa tässä. Me täällä käytiin roomalaisten rauniolla vähän aika sitten ja he täältä sitten aikanaan jo karkottivat juutalaiset ja eivät saaneet kaikkia karkotettua ja ovat tulleet takaisin. Niin, onko toi muuten nyt missä sä istut siinä tällä hetkellä, mä näen tuon sun taustan, niin onko se turvahuone? Sulla on joku turvahuone? Ei, taustalla on mun parvekkeeni, jonka lähinnä tuon niin kuin valon tai tuon auringonpahteen sisään estämiseksi. Niin.
laitettu, suojat on laskettu tuohon eteen. Turvahuone on tuolla vähän matka päässä. Siinä on teräsovi, toi on toi muovia. Mitä se tarkoittaa se turvahuone? Onko se jotenkin, että jos tulee pommi-isku, niin sit se, mit, siellä säilyy ehjänä niin, vai mitä se? Kyllä, kyllä. Siellä on myös siis ilmanvaihto, koska aikanaan pelättiin jo vuosikymmeniä sitten, että ne ammutaan kaasuohjuksia Irakista, jos joku vielä muistaa Saddamin sodat, kuten ne ammutti Scud-ohjuksia parikymmentä vuotta sitten. Ja silloin tänne alettiin rakentaa kaikkiin taloihin turvahuoneet, jotka kestää niin kuin paremmin. Hamasin raketti ei tule turvahuoneen betoniseinästä ja teräsovesta läpi. Toki isompi ohjus voi tulla. Joo. Ja täällä on aika semmoinen tehokas systeemi myös, että monilla on läppärit auki. Olen tällä alueella, voi iskeytyä sitten ruudulle näyttöön, että raketteja matkalla, että menkää turvahuoneeseen. Ai niin, se on semmoinen tiedotus. Niin kuin on mekin tehty monta kertaa. Joo. Niin, se on aika tehokas. Ja, et nythän tilanne Jerusalemissa on aika lailla ikään kuin parempi, että tänne ei ole nyt muutamaan päivään tullut enää ilmahälytyksiä, muualle Israeliin on tullut. Ja arki on täällä vähän niin kuin palaamassa, koulut avautui tuossa pari päivää sitten kai suljettuina. Tietysti sen niin kuin näkee, että eletään sotaa käyvää maassa, kun tuossa taas parvekkeella aamulla kahvittelen ja näen nyt ekan kerran, että koululaiset lähtee kouluun ja pienet lapset reppu selässä, melkein yhtä iso kuin lapsi, ja isä talutaa kahta lasta, mutta isällä on myös rynnäkkökivääri selässä. Ja sitten tulee samanlainen kolmikko, äiti, lapsi, ja äidilläkin on rynnäkkökivääri selässä. Että he ovat valmistautuneet täällä myös siihen, että täällä on kuitenkin vuosikymmeniä ollut jo palestinaisten terroristien iskuja myös siviilejä vastaan, jotka eivät ole raketi-iskuja, vaan esimerkiksi veitsihyökkäyksiä. Että kyllä niin kuin ihmiset on, ne tietää, että täällä niin jatkuva tietynlainen vaara ja uhan niin ilmapiiri on vallalla. Eli onko siellä on siis laillista kantaa vapaasti rynnäkkökivääreitä julkisesti? No tuohon mä en osaa vastata. Mä näin jo ennen konfliktin alkua näin siviilivaatteissa olevien ihmisten selässä aseita. En tiedä, voivat hän olla sotilaita, jotka on ikään kuin valmius jossain osastossa, että he ovat nopeasti, mutta en tiedä, luulen, että täällä on väljemmät aseet. Lainsäädäntö kuin Suomessa, mutta koska naisetkin täällä ja kaikki ihmiset käyvät armeijan, niin luulen, että se liittyy myös siihen, että he ovat niin kuin vaikka sotilaita, jotka ovat ehkä lomalla tai niin. Ja tämän tyyppistä, mutta aseita näkyy paljon. No niin. All right, kiitoksia Jarkko Tontti tästä, ja onko sulla tietoa, milloin sä oot pääsemässä Suomeen? Mä tiedän, että sä oot tulossa, mutta lennot ei liiku. Niin, lentoyhtiöiden pelkurimaisuus, tässä on nyt se juttu, että ei vaan Finnair, vaan monet muut lentoyhtiöt eivät vaan lennä, oudoksun. Ei ole hätää Ben Gurionin lentokentällä, niin kuin ryhdistäytykää lentoyhtiöt. Täällä elämä ja arki rullaa, ja olisi kiva tulla käymään Suomessa, siellä olisi monenlaista työtä ja huvia. Hyvä. Hei, kiitos Jarkko Tontti tästä. Kiitos.